Dio e ascolto il tuo cuore. Kolmen aikaa iltapäivällä junaradalle ilmaantuu mahtava puhvelilauma, jossa on paljon suurisarvisia viisonihärkiä. Lauman ohi marssi kestää kokonaista 3 tuntia ja matkalaisten täytyy vain odottaa rauhassa. Matkan aikana lumimyrskykin pysäyttää junan joksikin aikaa. Puhvelin lauma, Luna Borealis. Englantilaiset ja alkuasukkaat, aluekilparyhmä. Seura kiittää käsikirjoittajaa Hannele Makkosta ja päävalmentajia Heidi Valkamaa ja Liisa Salorantaa. Kiitos myös kaikille talkootöihin osallistuneille. Sekä kiitos yleisölle. Toivotamme kaikille mukavaa kevään jatkoa. Toivottavasti näemme ensi vuonna samoissa merkeissä.